ciao. Ciao. Io. Io. Yksi katsoja. Mulla on nyt tänään vähän pingi reistailu, niin vähän huono nyt olla 300 ping. No niin, ja nyt siinä näkyy tuotus. Taas maailmassa. Ei muuta, se olisi tehtävä, että se oli retailista. Tää ajaa blessuun. Kokeillaanpa tehdä se retailla. Tuossahan se näkyykin muuten. Joo. Siistiä, kun nuo autot tulee. Ainakin mun mielestä se on ihan siisti. Kyllä tästä. Aha, siellä joku.
Okei. Okay. Hieno oikeesti. Ihan oikeesti. Tuu nyt pois. Ihan oikeesti. Aha! Mä menen maan sisään, joo. Oi hyvä. Se on niin hienosti. Tosiaan mulla on vähän tää... lagi on. Se ärsyttävä juttu. Se vähän... huonontaa tää pelaamista. Onko ihan... susinetti... sitten otta... Asusiipaska. Kone. Susipaska kone. Paska kone. Ihan peräisesti. Tääkin oli ihan vani tää tyyppi. Kokeillaan taas sitä. Challenge. Collect woodin. Hollyhyyä pitäis kerätä 500 puuta. Voisikohan tää skini niinkö latautu? Tai voisiko tää peli edes toimi? Joo, oikeesti. Yeah.
ihan oikeesti. Joo. Pääset pelaamaan. Akuts pelaa. Joo. Moro, moro. Mä oon ihan botti, kun mä käyn juttu pelaa ohjelmalla, kun ei pöytää enää. Joo. Mäkin oon tämmösen hienoskide. Mitä on? Tää on mun hienoskide. Joo, laitakko nuuta. Mä näen unvaltteri. Tässä ei auta. Täh. Mä voin arrasuttaa vähän, kun mulla on niinku... ihan... aika explosiivee ja one-shotti nyt, mitä helvettiä. Laga on ihan pirus sitten koko peli. Ei oikein pysty kokonaan pelaa. Tono. No. Mennään one-shotti. No mulla on toiseksi ennoskinenkin olemassa, missä se on. Joo. Ei hitto, tää vie mun näytöstä kaiken tilalta äsken, niin. Pitäis ostaa 55 tuommoinen telkkari. Tää Aguaman ei oo kyllä kovii siisti skini. Mitä? Niin tässä on tää... tää on one shot, joo. Kalle. Mä ihmettelin, että miks tää hyppii näin korkealle, että lagaako mulla jotenkin vai mitään tällaista. Niis mennä. Näkö holli? Muistuttaa vansotti. Siks holli just. Onko tässä auto? En tii. Ei vittu, tää pelimoto pystyy kestää ikuisuus laskeutua.
Meidän pitää muskiteen. No. Tuo banaa. Tätä ei oo kellä. Vai mikä se... Kumpi, banaani vai... se toinen, mikä se nimi oli? Juu, sori, mut mun iskäri myö tossa selän takana. Juu, täällä on näköjään autot kyllä. Onko, voi vittu? Mikä tänne se porukka? Mutta mä en voi tehdä edes tässä sitä tehtävää. Se on äijä, tässä on äijä, tässä on äijä. Onko? Oh. Tossa talo on... Ui ui! Oho. Vahinko sotti päähän! Se on tossa talossa. Joo. Tää vie mun koko screenin tää banaani. Missä se on? Tossa Arkham. Joo! Pikku kauha otat kätteen sille. Tallensko täältä? Mitäkö sillä yhdellä ei ollut oli, jonka mä noskas tähän? Mä noskasin tähän kans yhden. Hei, täällä on crossbowi, ui. Mäkin sain crossbowi. Mä haluun testaa autolla ajamista. Voiko tää... jestää tällaista? Boltti. Stormstana sniper. Onko täällä aija? Crossbowi. Oh shit. Oh no. Tää poppi. Se on pelin paras auto. Häh? Se on pelin paras auto. Eikä oo. Lampo paras. Ei oo. Rekka on oikeesti vaan paras. Ei muuten oo. Mitä? Tää boltti on näkymätön. Sitä kyytti. Mäpä omaa. Hei, tässä on kultainen XP-kone, mitä heijä. Sä voit ajaa autossa. Mitä vi... Heippa. Kuolitko näis? Et näis kuulu? Vittu kun pomppasi yks tommonen. Mekä haluis vaan kuntin, niin mekä saat kovilla elää. Entä lemmässä on? Ja sultti. Jes. Mulla onneksi sitten... Ota joku kiesi. Mitä tässä ei bensaa? No tankkaa. No kun se on paikalla, siinä on nolla bensaa. Niin. Ei mulla bensakannuja kannossa. Ota toinen. En mä tarvi. Ota saapa. Hei, mäkin olis lintta-auto. Katti ottaa tää auto, tällä vetää linkittää kuin mitä. Me vettiin kaverinkaan niin koko mapi ympäri. MP. Ketäs on tätä? Jees. Me. Mäkä vetää tällä linkittää autolla. Ui, elävää linkittää, kokeilepa. Mä näen, kun
vaikeeta tämän pelaaminen. Jes, hunaari. Mä otan tota hunaari. Hei, mitäköhän slurppirekka? Voikohan tässä saa tota shieldia? Ei voi mun mielestä, ei voi. Eikä tossa ees taida olla slurppirekka. Hei, meidän pitäis lähteä. Aika hyvin tällä pääsee maalla. Se menee maasta siinä minun mielestä. Hyppää mun kyyti, sä pääset paljon lujaan. Tuutta kuitenkin. Mä otan oman tuolin, niin ei tarvii seistä. Tää menee yhtä lujaa maalla. Ei hittu, tää vammasta. Tää menee yhtä lujaa maalla, kun tota... Tää menee... Takkaako tää autoonne? Mitä? Takkasitko sun autoosta? Tankkaako tää? Joo, ala tankkaa. Onks tää sitä nykyaikaista offroadia? No joo. Vitsi. Vittu, tää rekka on kyllä hyvä. Sillä pääsee kaikista läpi. Tää on vaan pieni vaihe. Täällä on lampo! Kaupan nää. Mitä mä kuolin? Mä kuulin! Auto on näköinen niin kuin minä. Autolla on varmuusotti, jos on kerrankaan autolla, niin sä kuolet. Hei, miksi ne kantaa tuota bensakannua tuolla perällä? Poista tämä kommentti. Tuo on muuten järkevä idea. Heittää bensakannon tuohon noin, niin pystyy tankataan. Pitäis kyllä laittaa auton katto täytteen nyt. Mikä tää testi Family on? Loppuun stream. Katos mun stream. Häh? Kommenteissa mun streamissa. No joka kommentoi koko sun striimi. Posta tämä viesti. Mikäs? Tää on kyllä joku ihan... En tiiä. Mutta kun meikä oli joka kommentoi sun koko striimissä. Sä voit olla joka tykkääkin. Hankitin turvallisesti ja maksat vasta tuot... Nyt on kovaa biisi. Mutta sun pitää laittaa. Ei, se. En pistä kovaa. Joo, älä koska... Laita se pois itseasiassa, kun... Et sä pysty kuulemaan tätä. Pystyn. Mä... Vittu. Sä et pysty millään kuulemaan tätä, juonko vettä. Tai kyllä mä kuulas. Tää on raskasta. Arva miks me laittu täs pussiinkin. No. Siksi sitä lattia tärissä. Se tuntuu mukavalta, kun jalan voi tärissä. Joo. Uskokko? Ties, mikä kaiutin sulla? Ei mulla oo mitään matkakaiutinta, saatana. Miks kaikki luulee? No mikä sulla on? Mutta mulla on pöytäkaiutin. Ihan helvetistä. Mulla on tonninen su... Voi vitu rankkari taksikuski! Mitä? Mä tipuin maan alle taas! Vitu paska auto juttu tää. Juu Venttu. Kyllä. Tää auto tää perseis. Oikein taho toimia tää mun peli, koska... Mä menen syömään nyt tänne. Mä tuun hetken päästä takaisin. En alkaa siihasta. Itseasiassa mä laitan tää musiikkia. Skittaa musiikkia. Voitko panna ready? Eikö mä menen syömään. No, ko... Häh? Nyt
Mä kuulen mitään, kun tää yksi tyyppi ajaa autolla, saatana. Mä menen syömään. Aa, taas pitää ehkä sitten uusi tyyppi. You should check out Artlist. Let's talk on it. Näin. Mä tuun kohta takas. Olikohan mulla muita banaaneja? Searching for music for your next video? Then you need to check out Artlist. With amazing new music added daily and one simple license that covers everything, Artlist is the music licensing platform for all creators. Start now and find the perfect song. Artlist, made for creators. Thank you.
joko äijä tulee paikallekin. Mä olen odottanut sinua jo ainakin 16 tuntia. Joo. Noni. Noni. Lailla perkelee. Onko ollut hyvät musiikit täällä suin? Milloin kun sä tulet paikalle? Mä oon tossa näin. Mikkiä vähän kovemmalle. Aha. Eikö se oo kuva? Nyt tähän joulusetti kyllä perkele. Mulla on tuon joululahjat selekkään ja ootan päin tekin joku joulusepi kaks. Onko nyt parempi? Ei kyllä edes kuulosta vielä yhtä enempää vaan. Aha. Nyt on kyllä vittu jouluresetti. Laita tähän save. Joo, seivat tähän slottiin tämä näin. No niin, laitan nyt se ready. Tää on muuten squadi, tää pelimuoto. Niin onkin. Iskä tuli kylälle. Jee, kerkesipä. Oletko sä kuunnellut nää hyvät musat, mitkä täällä on kuullut? Mitkä hyvät? Näitä pitäis tulla YouTubessa bämmeen, koska nää on kuulunut vittu... Mitkä hyvät? Oota. Tääkin on kuulunut vittu siinä radiossa. Näitä pitäis tulla YouTubessa bämmeen, koska nää on kuulunut vittu... Mitkä hyvät? Oota. Tääkin on kuulunut vittu siinä radiossa. MP se radio, mikä sinä on. Näitä pitäis tulla... Missä, missä? Hä? Autos. Mikäs siin? Aika hyvä. Vain käyt. Kaksi kattoja, ketä täällä on kattomassa. Pieni pidän mun setti. Oota, mä en oo päässyt peliin vielä. Mistä sä muuten tulit mun stream? Arttu. Häh? Mistä sä tulit mun stream? Etin varmaan kirjoitin Fortnite eli venet tulee se aihekanava ja etin sieltä. Olisiko tämmönen paikka ihan ok? Jälleen kerran. Tää musta on kuulunut ihan pitun monta kertaa jo siinä vitun radiossa. Arvo mistä tiiä? No. Mettiin vaan kaverinkaan istumaan autoon ja kuuntelemaan musiikki. Joo. Kuunneltiin vittu radio ympäri kerran. Vaikka monta tuntia siinä on vittu musiikki. Sillä ette vai vittu. Jotakin 40 minuuttia ennen kuin tulee taas sata kappale tuosta eri järjestyksessä. Joo. Mä kuunneltiin, että istuttiin jossakin, missäkäs me istuttiin jossakin, oliko... Oliko Sviitissä tossa tossa bensasemalla, niin siellä vaan istuttiin autossa. Crossbo vihreä. Mä käyrittää... Mä tein arvon, miksi mä saan tosi nopeasti 100 leveli. No. Tein tehtävä. Mä tein vitos. Oho. Viikko asti. Miksi kaikki sanoo, että mun kaikkivet on ihan paskat? Vittu, ne on paremmat kuin melkein kellä. No ei nyt ole lähellekään, mutta mulla on tonninen suppari, niin no luulis, niin, että se riittää. Ne puhutaan kyllä. Myy muusikki. Ne muusikki. What is the new muusikki? Häh? Tiesi jotain uutta musiikkia. Vois kyllä vaihtaa tästä musiikkia. Pistetään seuraava auton musiikki. Eijä! Mitäs nyt? Tää on musiikki myös, mikä on kuulunut autossa hirvittumman. Täällä kuulut tänne. Nyt kuunnellaan kyllä kaikki auton musiikit läpi. Näillä väreillä ei oikeesti mitään järkeä. Millä?
Näitä on soittojen väreillä. Ei oo. Voisi tää reikki. Ei katti tää auto. Oisko reikki? Tää tämmönen. Oisko reikki? Tää on kyllä rekaa just. Pitää ajaa autolla, että tossa. Hei, tossa pitää ajaa autolla, niin tossa pitää Joo, mä tiiän. Nyt mulla taas vittu rupes saa radio toimimaan. Tai just saa. No nyt lähtee musiikki pois, kun radio toimii. Saa painat R-ää, niin se toimii. Tai sitten ei. Pääsäkö sit pelaa gamer-rysiikasia? Tää. Voi. Hei, tu hake perussa kyytti. Joo, mä oon sitä just tarvinnut. Ei saa oo shieldia tässä. Niin tästä saa mutta rekaa. Otetaanko me gamerysi kasi pelaamaan? Jakuba. Ei Jakuba, se Arno. Ehkä mä pistän musiikin pois. Sitä minä. Oi vitu perse reikä. Mikä? Hei, täältä tulee auto! Täältä tulee auto! Mä haluun tankata tän. Ekkai sä räjäyttää tätä kun... Hän ei tuu tänne käytä tätä bensa... näitä vitu kanistereita. Ei tästä äkkiä sitä bensaa. Onko sulla... Mä voi! Eikö mä ajan tätä? Mä ajan tätä. Mutta onko sulla inivissä bensaa? Onko? Oh, mulla on vielä yksi kanisteri. Heitä tuonne takaluukku. Mikä? Tai tuonne taakse. Tiedätkö? Ja mä tiedän se glitsi. Joo joo, tees. Lähtekö lento? Oh shit. Elä vittu! Ei perkele. Ei se meni tuonne päälle! Vittu sehän! Laita se toinenkin. Onko ne molemmat siellä nyt? Mä katson tästä itelle AR. Pääase. Juu, lähden, mä lähden. Se tuo bensaa tässä paskas. Outa! Saatana! Mistään, mä voin laittaa tässä autossa radion, okei. Okay. Mä voin laittaa sen. Ja mä en halua mitään rovioita. Tai koko pyyräinen. No, ei, eihän mulla edes voi tulla koskaan. Mulla on ollut päästäänkö mä tää gamer-rysiikka siitä läpi? Älä pysäy. Paljon siinä on. Hei, annapa bensaa tänne. No ota ne bensaa. Älä otakaan. Eikö mä jotain kata täällä ja lähtee itse tällä. Joo joo. Saanko mä itse sen? Mä haluan jättää. Tää on parempi kunhan tankkaa. Vittu, tästä on vaikea ottaa nää bensaat. Mä sain yhden jotain kun... Tässä on vaan... Kolme bensaa. Tossa on yksi sulle. Vittu, se yksi jäi. No sä oot glitsannut tonne auto sisään. Joo, me saa se sitä enää koskaan.
sä tyhjä? Ei vedä. Hei! Missäs se tota... Päästetäänkö mä tää gamer palaamaan meikä? Ulkkana. Hei. Hei, täällä on sullekin nopee rekka. Punainen. Tää on nopeampi kuin tää se. Eikä ku punainen on nopee väri. Niin väri se oikeesti. Tässä on ihan vähissä puhelit. Joo, siellä on peinänsä paikka. Sä ehkä jo... Saija! Saiji! Voi... Mitä? Se ei ollutkaan sinä, mä olin vaan sen kanssa. Ota mun kaardi vaan silti ja lähden menemään. Miten vaata? Voi paska, bensa loppuu. No niin, voisit käydä hakee se kaardi. Joo, pääsit sä gamerysiin kanssa siitä laulun, kun tää... Arttu ei vastaa, niin... Pääsit sä. Häh? Mikä sun epiikki on? Saatana! Lampolo tulevat! Ui saatana! Tossa kaardi siitä ei lähde menee. No miten pitussa? Heti sniperi kutia tullu lopi. Mutta sä saat ne niin hyvää. No, siinä niin. Sitten on... Vittu! Ei jää. Jaksa tätä autoa vittu, kun mä huutan niin saatanan kovan autoa. Laita ääniä pielemmalle. Nää autot on perse. Mitä? Ei, mitä? Ymmärrän. Viivaa. Eihän me nyt tätä enää mennä. Ymmärrätkö, että toi on pelin nopea auto, mikä noilla on? Mutta se pitäisi olla punainen vittu toi. Mutta maalla toi kuulee edes vittu nopeita. Siksi onkin pelin melkein huonoimpi auto. No ei oikeesti. Mutta vittu toi on nopea. Kulkee, se yksi kulkee alamäkkeen sataasta. Mutta rekka tekee eniten damage. On kokemusta, arvo miksi? No. Yks on jalamäkki ihan täysin vittu rekala suoraan päin, niin vittu lenni niin korkealle. Mulla lähti kaikki sieltä, että pausa. Oli fulli chopper, lenni niin korkealle, että kuoli. Oli silleen ja vittu loudspeedistä läpi, voi vittu! Mutta sille... tiedätkö mikä juttu on outo? Kun sä ajat autolla loudspeediin. Mihin? Jos sä ajat autolla launchpadiin, niin se heittää sut siihen launchpadiin sillä. En mä kuule. Miten sä et voi kuulla? Laita sun ääni isommalle. Sun puhelin on niin vitu... vaan äänes on niin hiljainen. No en mä saa sitä isommalle. Saat sä sitä mikkiä lähemmäs. En saa. Se on ihan... lähimpänä. Mennään tasolli. No joo, mennään. Alko nyt mun asetukset? No. Näppikselle hiirelle. Eestä edittää, kuusta tulee lattia, sitten hiiren sivun näppäimistä tulee portot ja seinään. Vstä tulee kolmio. Fstä pikki, ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen on nuo slotit ja... pitäisikö se muistaa enemmän ulkko? Rstä reloadaa, Tstä tulee... korjaa rakennusta, vittu ku ei pää juokse. No nyt on kyllä ajatus niin ihmeellisestä asetuksesta, että...
Eikä on niillä on helppo. Mulla on tappoikka niillä asetuksilla 24. Onks kaikki sanoo, että ne on paskat asetukset, jos eestä edittää? No sehän on ihan ihmeellinen. No mistä sulla on jostakin vitun veestä? Mulla on edittää se hiiren sivunappäämistä. Niinku etumaisesti. Se on se perusjuttu. Sinä oot ollut. Se on siis perusjuttu, miten tota... Osaatko sitten riploi? Ei. Niin mä osaan niillä asetuksilla, että riploa tätä. Mun talossa oli aiemmin, minkä mä sain. Mä lähettiin meille rekka. Mitä? Ihan oikeesti, mistä ne ampui mut? Etkö se just kuollu? Kuolin. Mä menen ajan rekalla yli, saatana. Mistä tuo tuli tuo luoti? Nyt tuo pitää kattoo Riiple. Mitä? Häh? Mistä tuo luoti tuli oikeesti? 600 metriä nouskopä silleen voi vittu. Aa, se oli tuossa! Se oli siinä tiellä se tyyppi. Mulla pitää käydä tankilla tässä välissä. Joo. Kerkeenköhän? Kerkeen pitää vittu. Voi takkaa puolen väliin tankki. Tankkaa! Saatana! Ei vittu! Laittakaa vaan friend requesteeni. Oi vittu! Eikä. Se on ilmassa se, en mä ois kerennyt. Haistakkaa paska! Panukkaa vittuu täältä! Aaaaah! Minun äiti autolla tässä liikenteessä on, että haista vittu. Mikä vitu ajo? Mikä tuossa räjähti? En tiiä, kun minä en näe tästä yhtään tästä näytöltä. No. No kato on musta riimi. What? No niin, nyt tän näkö. Voi vittu. Turhaa onko se puoli. Kävellään keittiöön. Mutta mulla on siis ihan musta tää näyttö ennen kuin mä kuolen. Arvaa mikä on oikein itestä hassulta tossa autossa. No. Vittu noin tekee damake! Kaikki on vittu vanhusotti tolla autolla. Kaikki on muutakin vanhusotteja tolla autolla. Onko elmoppo? Mitä? Moppo. Ai, että onko mulla? Niin. Oo. Paljon kuin lukke. Ei, no, heti. 4-5 kun on rajoitin niinkö? No testailu. No. Ei oo. Mennäkö hollii taas? Ei jaksa mennä hollii vielä enää. Aha, että sieltä sitten. Mm.
Hyppäisikö tuossa? Yhdellä kamerulla pitkä rajoitin sen mopossa. Hyi helvetti. Arvo paljon, jos on asetettu. Mitä? Vaikka paljon se rajoitin asetettu. No. 40. Kuka se on laittanut? Se isäs. Minkä takia? Onko se siis... No ehkä järkevää, se mopo kun lukee yli 90. Niin kuin lukee mullakin. Aika lailla. Tää ei ihan oikeesti lataa. Voispa tässä edes mennä knokkiin. Millä ei aio? En millä. Varataan saa aseen, kun tää ei lattaa näitä. He tuolla on supattu näkepoltti. Kun mä en pääse tänne sisälle. Mä en näe täällä mitään. Missä mä meen? Mistä tosta pääsee? Tässä on jotain Haluuks sä aseen tossa? Mä en. Mä kyytti. Okei. Juu. Tarkka nää pensa. Ota tosta. Ota tosta! Mikä? Kesti. Missä se on? Onks tässä jossain? Voitko sä avaa se mulle? Ota tää parempi lampa. Avaa se mulle sit. Paska, onko sulla pensa? Oh. Laitan nyt käydä tankin. Avaa, mennä käydä tankin. Avaa mulle se chesti. Avaa mulle se chesti. Hei tuossa, nyt näkyy taas vähän enemmän. Tää on parempi lampa. Onko? Tää on repillassa sun. Hyppä kyytti. Ei, mä menen tällä. Oh shit! Oh shit. Ei tuo ase. Punainen lampo ei. On nopein. Ei se on nopein oikeesti. Se vaan luo. Mäkä lähtee mapin ympäri kiertoksi. Tulee! Venaan nyt. Tää lappu kulkee 82. Mistä tässä menee tie? Mä en vaan muuhun kaveri tähän, kun se vittu soittaa vaan koko ajan. Kysy mitä asiaa. Mitä asiaa, saatanan runkkari? Ui, peruna. Tässä on auto! Niin. Tässä on auto mun luona! Niin. Ansotissa autoja just. Mitä täällä vittu äijy! Apu! Joo, mä en apu. Voi mitään. Sä voit soittaa. Hei vaan... Pikkasi 36 tota! Ei, ai helvetti. Saatana! Homo! Panu vittu se sniperin kaa! Vittu mitä helvettiä sä oot tossa autoo! Niin, ne kaikki on tehnyt mulle. Miten... Hei, jos sillä on autoja, ja ne on vansotti, sä pystyt autolla pelata koko matsi rekaalla törröveä. Rekaalla vettää koko matsi. Niin, mutta ne voi ampua sut siihen. Onko siinä mukaan rikottu ikkunat siitä rekkoista?
Ei. Eikö ne voi ampua silti läpi? Semmoiseksi on tehty vaan. Siitä ne osu sua. Ei se osu. Lampolla örnässä, eihän siihen osu mitenkään. Ossuu, vittu, mutta snaipattiin siihen äsken. Niinhä? No onko RPG hommassa sitten? Puhuu, se on ihan hei, mä hakee mun riput kardi! Ja tossa mun lampoja, mä en vittu riputta. Mikä lampo teillä on? Musta. Äkkileisiin riputta. Onko koko? Aha. Onko korona lähtenyt? Auto. Vittu punaisella lampalla, mä kyyti, mä kyyti, mä kyyti! Paket pääs. Yritä päästä kyytiin. Mä yritän. Pitää! Mitä helvettiä? Pitää! Report, report. Nyt on report. Tumain miten kaksi. Muka? Oho. Hei, voiko tää... Aijalla on... Ready up. Aijalla on randomilla skini muuten. Niin onkin. Ja nyt on... Nyt on... Hei, pitäisikö tehdä sillä tavalla, että niin... Ja mennä vaikka joku retkkaan. On siinä koko ajan apurin penkillä ja ottaa siinä koko ajan, koska... Mikä mulle tuli skineeksi? Sanokaa mikä mulle tuli skineeksi. Yes, koulina! Yes! Mitä järkeä... Miks te otti musta lampoa? Oota nyt sinä. Mitä järkeä siinä on oottaa siinä rekassa? No et... No se, että jos sillä rupee liikkuu, niin hän snappaa heti sinne. Otatteko vittu koko tiimi täyttää pelkkiä rekkoja vittu, mennään krieppu. Mutta kun ne tota... Ne voi ampua siihen rekkaan. Niin, mutta miten hiljaa sä toi. No miten sinä voi tietää, että se rekassa ei ole paikalleen vaan siinä? Se on käynnissä. Se on käynnissä. Niin, mutta jos polttaa bensat siitä. Se on ne apukuskin puolelle. Niin, mutta jos niin. Kaikki menee apukuskin puolelle ja sitten kun on tyyppi jossakin, vaikka hiillä vettä, niin suoraan vaan ikkunasta heiluu. Ai onko sulla ollut korona tällä yhdellä? Eikä oo. Siltä se kuulostaa ainakin. Mä vaan huomenna koronatestillä saattaa ollakin. Ei ole tälle päivälle aikoja, saatana. Tää semmoseen helikotin 20. Aika hieno setti, kato tää! Onko ne kaikki ne randomilla? Anna. Minä mä veen randomilla tänne markkaan johon. Riitteli. Mennä tänne. Salti! Mm-hmm. Eikö mennä tuonne dirttiin, siellä on pelkkiä noita vitun rekkoja. Joo, kaikki rekkojen kyvyssä, ja sitten meitä siellä sitten jos näkee tyypi pyssäyttää auto ja mennä pattiin, niin apurinkin puolelle. Miksi niin? Hyppää autosta voisi ampua. Voi se vauhissakin vaihtaa. Niin. Ja sitten se näkee, että tuo auto liikkuu ja sitten jo tähtää ja kattoo. Mulla on aika hieno setti. Oispa vanha. Saisipa tädin miehen akkonti. Ois vittu okei black. Ois black nighti, okei skulli, okei kouli. Mikä valo tossa? Mikä kirkas valo ylöspäin. Elias! Ui jumaa! Ilmasit sä sen kusti? Eh. Mitä helvetti? Pärtyä privaatalla. Mitä helvetti? Miten vitus sinä joinasit, Elias? Sä ilmasit mua. Häh? Mulle tuli party invite. No mitä vittua? Miten vitussa? Eikö mä ilmasin muuten sua silloin, kun ei oli tuolla avaussa? Eli lähde pois vaan. Okei. No, sä sanot, että sua ei käsketty tänne. Ei, kun mä mietit, että miten vitussa se joenas. Eli sitten mullakin toimii taas radio. Eikö toimi? Niin, toimi! Mutta eikö se aina toiminut? Eilen vai ei toiminut?
Onks muuta siinä pelin muodossa sitä autoja? Oh. Mutta ne tota... Jos se radio, me pelataankin tätä. Se radio voi ottaa pois päältä. No mitä, missä se on? Se on aika hyvä. Hyviä musiikkia kuuluu. Niin, mutta sen takia se ei oo toiminut. Hyvä, että siinä ei kuulu pelkkää pelkireille. Copyright musiikkia vaan. Missä on tankkipaikka? Ei täällä tankkipaikkaa missä. Edes tuspekta. En mä voi. Miksit? Atle, en mä tiedä, tätä pelimuotoa ei voi, kun minäkään voin. Mitäs tankata tää? Me kaikki vaan haettiin rekaa. Mä en mulla pikku auto. Kattis tuolla lähtö tätä meillä ensi pelissäkin tirti. Mulla loppuu bensa. Sniperilla on aika vaikea hajottaa tätä autoja. Niin, mutta kun se on pysty ampu se läpi. Niin, ei sitä tarvitse hajottaa. Pikkasen hienon värinen rekka. Tässä pelimurretsi menee läpi vaan. Täällä on bensa-asema, mennään tänne. Joo. Onko siinä pelimuodossa sitten autotkin sellaisia kuin pomppia aika helposti? No ei. No normaali. Eihän nää pompi. Pomppiipi. Nää on vähän pienempi rivitysiä. Että saattaa niin... Vittu, noilla on helppo vetää edes slaidissa. Niin, että jos vetää linttaa ja sitten lopettaa se yhtäkkiä vähän enemmän kulmaa, niin se vetää kylällä. Ei edes vedä. Ei vedä. Hello! Kyllähän nää välilläkin kampaa. Mä en ikinä nähnyt, että one shotti jos kuolee. Voi vittu! No. Mitä? Joo, noin. Vittu, sä tapoit koko tiimi! Nyt ainakin lähtee varmaan se pois, koska se pilas kaikki. Kapu tappo koko vitun tiimin! Ampo, avo on sillä, mitä? Miks sulla oli lava-auto? Miks sulla oli vielä lava-auto? Miks se oli? Oli! Oho, mä en nähnyt mitään siinä. Sä tapat meidät kaikki, vittu. Ai teijät! Miten mä teijät pystyin? Se vitu räjähti se saatana... Bensahomma, kun sä aiot pahki siihen. Ei mulla ole mitään räjähtänyt. Se, eikö se bensa-aseman räjähti? Kattokaa musta riimistä. Vittu äijä ajaa sillä autolla siihen saatana pahki. Joo, kattokaa musta riimistä. Siinä näkyy, että mä en ajanut siihen mihinkään. Niin se ottaa pienestä kihipasusta, jos sä ajat liian lujaa. Se ei osunut mihinkään. Hälökatti viikko. Mä vaan tankkan yhtäkkiä vaan räjähtää. Kuule vaan pum! Mä en edes kuullu mitään räjähystä. Me vaan tankattiin siinä, niin yksi vittu tulee ajava vittu. Mä en nähny eikä kuullu Tai se osaa tulla joku smaikaspa sinne. Että se joku näkis kiikarilta. Mä oltti sinne. Ei se kusti melehtii rikki. Niin, mutta eikö se lähet syttyä ja sitten räjähtää? Niin, mutta vittu kun se räjähti heti, saatana. No se on silloin autosta kyllä. Tuli 200 tiiltä tosta kivestä. No niin, se tulee aina. Tormipelissä tulee 500. Haista vittu. Tapa itteskin vitun kidut. Eli se mielipide setti. 5/5. Minulta 5/5. Hei, punaista on aika paljon. Mikä sun pika on? Aika ruma. Mennään dirtiin, katti mennä dirtiin, siellä on. Rekkoja. Hyi saatana! No. Vittu, korvat inisee. Inisee? No silloin se on kyllä koronan myrkki. No mistä ei, sä tiedät? Miten normaalisti voi nuin vinistä? Korva tulee, kun se on merkki, saatana. No mistähän se kiuvun tullu? Otkaa mun samalla sormella persit, kun otkaa mun korva. Älä kaiva samalla sormella nenää, kun kaivat perset! Se oli mulla korvalle kerran soittoa tai viestiä enää, mä en muista kumpun. Kattokaa mikä tuolla. Päätösti tänne ei vissiin tullut kukaan. Kattokaa mikä tuolla. Miss? Mä otan, onko nää rikkoleis niinku värihomma? Onko nää rikkoleis tehoeroa? En tii. Se keltainen on kyllä aika luuma. Älä kaiva nenää samalla sormella, kun kaivat perkettä!
Bäbrjyset. Minulla on nähnyt. Ootko nähnyt semmoista, kun joku ukko vaan vettää ostanut mukaan kaupantyneeksi koronasta ja... Mä lähden heti tankkiin. No jeep, on mä heti on louhu kuolee, kun lähden liikkeelle. Heti vaan liikkeelle. Mutta katsotaan, auto kiihtyy ehkä nopeampaa tällä. Sitten tää jarruttaa vähän huonommin. Tää rikkoo kyllä ihan sims. No kyllä tää lentää aika paljon myös. Meikä meni kahdella renkalla vimmatsis. Vittu edes vepä pakkio, vittu se on nopea pakittama. Vai rekka? Auto. Ei! Nyt te on loppupuoli. Joten täällä, jatkuta tällä kertaa. Etti räjäytä! Mulla sammu just... Hei! Mulla ei tarkoitus jarruta, että ei mene pahki toho. Niin, mulla sammu tähän se, kato. Ei! Miks sulla on Lambo? En mä tii. Sit tankataan tää rekka. Mä mulla tässä on mustake. Miks tällä ei oo rekkakaan? Minä helvetti! Kuka toho ajaa pahke? Mä helvetin tuo 60 ukko. 60 ukko. Oliko se silleen niinku trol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 o? Ei, ala jäsi, ala jäsi. Oikeesti, mikä teillä on? Loppu pensa tähän! Se on minun, no minun loppu tämä. Mitä ihmettä mä tankkasin tän täyteen? Mä tankkasin ton hemmutin rekaan tosta ja siinä on vieläkin muka. Mä tankkasin 50 ton. Miksi se on missään bensaa? Eikö ollu hyvää prankki kaksi Q-player? Eiku joo, tässä on bensakonit. Et! Mitä sä teet? Mikä ongelma sulla on? Mikä on ongelma? Joo, no oikeesti nyt ei saa bensaa. Mulla on kaksi kanisteria. Ei mun heitä mulle. Mulla on täys tankki. No, mulla ei oo yhtään täys. Mulla on pari. Mä otan lampu. Mä otan lampu. Mä otan mikko. Saatana! Ei tässä näkään XP-kone. Ota se crossbow. Kerri buttaa mut. Inni vieha minä ei. Mä kävelen leisi. Siinäkin on lampa. Missä on lampa? Täällä tämmönen musta. Mä haluun sen. Mä tuun 50 tällä. Mummomobiililla täältä. Vierä suunta! Missä se lampo nyt tuli? Se on sillä sillalla, meni vähän alas. Vähän alas. Liila lampo. Mä tiedän, että toi kusti ottaa tän lampo, saatana. Mitä mulla omaa? Miten? Mikä se on se väri? No ei tunne passu. Musta. Mulla on. Hei, täällä saa... Täällä on äijiä. No tietenkin se on äijiä. Oi vittu, tää on lamposkuadi! Ajetaan helvettiin! Mähän sanoit sinä äijiä. Niin mut koko skuadi vittu tän lam... Toi meni maan alle. Pitää! Näittekö, kun mä menin maan alle? Joo. Niin mulla ei yhtään niinku lokaatio. Me ei saa sun reboot-kordia, kun se on maa alla. Oi pylly kakkeli. Pääsikö tankille? Pääs. Kuulitteko te tuo TikTok-musa? Ei, kun mä kuulin omaa musiikkia. Ei, kun edes kuulitteko te se? Kuuli. Eikö se ookin aika hyvä? Nolla, nolla, ysi, joo. Mitä sä teet? Sai. Kuusti vaan ja.
Tiedätkö mun... Tiedätkö mun saa alappaa? Ala nyt taas. Voi paska! Mitä tapaa? Vähän lemps. Pellolla tää kulkee normaali vaan. Eikö Elis tuu mun kyytiin sit? Joo. Äppä kun kausu. Eikö sinne huoltsikalle jäänyt joku lampa? Jäi vaan. Siellä maanallakin on joku lampa. Kui saatana! Eli se konukki aika hyvää se kerkeen riputtani. Hyi saatana! Näköjään tuo... Ai mun reput korni! Mikä teillä on tuo koko ajan yrittää tappaa tuo kuskit äppäs meitä? Kapu on ollut elossa vielä, mutta kun se vittu meni maalle. No joo, tiettikö, kattokaa musta riimistä mun lagi. Ei kun mä näen sen, kun äijä vaan nokka uppoi suoraan maalle. No niin. Miten, mä haluaisin tietää, mikä sun, miten mä voin nähdä sun striimiä, kun en sitten kanavan nimeä? No niin, sun pitää etsiä se. Se on kapu joku. Äiti. Semmonen. Näköjään täällä on semmonenkin kanava, jota on striimi vielä päällä. Eli mikä se TikTok-musiikki oli, mikä mun oli muuta äsken kuullut autossa? Mikäköhän se ois ollut? Koska oli joku Justin Friends tai joku sellainen. Justin Bieber, moi! No mitä sä naurat? Ei se on vittu kunnon TikTok-peime. Miten? Kun ne? Mitä mulla on 65 puuta? Eikö niin tässä onkin? 67 tuntia päivässä TikTokissa. Ai sulla? Sulla. Eikä sun. Random paikka on tuossa. I say you're crazy, we're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother. I know you since we were like 10. Yeah, don't mess it up. Niin, mulla on menossa. Laita se musiikki pois. Laita musiikki pois. Laita musiikki pois. Yks on sieltä ei oo kopurättiä estää musiikki. Joo, ei haittaa. Mitä kopurätties tarkoittaa? Tekijä oikeuslaki. No, että semmoista kun ei saa kuulemaa missä julkisessa paikassa. Ei, kun siis tiettyjä biisejä ei saa laittaa copyrightin takia. No sekin on tekijän kieltänyt. Tekijäoikeus. Se on kieltänyt ne. Toi ei oo tekijäoikeusmusiikki, koska se on Marshmello. Tässä on lampo. Ne, niin on täälläkin. Meikä kun se vähän ländit. No on samoin. Tässä on musta. Mitä? Mä otin jamakee tästä lamposta. No, mitä? Helvetti. Ensimmäinen ase on crossi, toinen ase on mikä crossi. Mikä vitu challenge? Mitä on jo vitu plesantti, saatana? Niin mullakin on semmonen. Mutta ne on semmosia kultaisia XP-koinia siinä matkan varrella ja ne pitää ottaa. Meikä testaa vittu. Ai mikä oli haastaa? Ai 60 sekunnissa pitäis päästä riitelle. Ei kun 3:51 sekkaa, saatana. Mulla ei enää, koska mä oon joten tehnyt se. Mulla piti riiteilistä päästä reisileikkiin. Joo, riiteilistä pitää päästä plessu.
Vittu 3 minuuttia aikaa, pääsekää. No, jos jollakin lampa, heittäkää. Heittäkää. Mulla on. Missä sä ees oot? Täällä mulla on tyyppi. No. Tälläkin on musta lampa. Mun skiniin, tää. Mulla ei kyllä asetta. Tankki täyteen ja sassii. Kyllä sinä nyt tankkaa. Jes, meikä löys sinisen lampa. Eiku pinkki. Meikä löys liila. Vittu tosi pensaa. Hei, se on mun auto. Siinä on pensaa. Joo, se on mun auto. Vittu mulla. Kyytiin nyt sä. Just markkasi, että tää on. Miten vitu se tuu kyytiin? Hei, äkkiä. Eiku mun pitää ajaa, Elis, mun pitää ajaa. Miks? Mä en voi muuta tehdä. Hei, tää on mun auto. Mä ette kuskia. Elias! Siinä on se lampa. Ei, mä tipuin tänne. Mitä mä täältä? Tässä on loppu. Hei, pois autosta! Pois autosta! Tuu pois tästä! Mene tehtävää, saatana! Eikö, mene pois autosta! Tyyppi! Pois autosta! Pois autosta! Ihan oikeesti! Tosi vittu tyyppi! Joo, mene pois! Mene pois autosta! Ei täällä räjätetä bensa-asema! Pois autosta! Hei! Ota tu... Ihan oikeesti! Mitä? Ai vittu! Auto! Vittu auto, saatana! Hittasi sitä 13. Amo, saatana! Aha! Osa tehtävän tehtyä. Ujo se, villa on osa tehtävän tehtyä siitä, kun mä pompaatin artut ilmaa. Bensa loppuu. Se yksikin räjä. Räjäytti ne tankit. Sä äijä saatana! Mulla on pingi liian korkea, mä voin tappaa sitä, kun se pitää. Ei! Eli sielläkin on räjä. Eli sielläkin on räjähtänyt. Mutta kuka ne sinnekin räjähti? No minä. Ottakaa mun riiput. Otitteko tässä? Pattia. Hetkinen, muuten... Toivottavasti mä pääsen tuonne yhtä paikkaan. Elias, pistä väärä kanava, saatana! Vittu, kun pingi on 600! Mulla on 400. Nyt tuli noutto. Auto takaa, auto takaa tulee. Takaa tulee auto. Heitä enää mua! Ei, mulla on bensaa. Kuusti, tankka tätä lampoa vähän. Minä! Tankkais jo. Mä tapoin äijä! Anna meikä äijä, niin meikä voi päättää edes musiikin. Elias. Oot tässä kan. Oota, mikä? Tankkattaa auto. Käykää riiputtaa. Mä arvasin. Aa, tyyppi tässä talossa. Mis talossa? Sä et kyllä talossa. Semmonen kuseetti. Ai, mun smoothi satti päähän. Anna mekä edes aijaa. Lähemmeni. Hei hei. Paska. Hei, tuu kyytiin. 200 IQ. Ime vittu pilluas. Mun pitää vielä ihme. Ei ole. Laittaa bensaa tänne. Tämä savuuttaa. Tuu tähän. Tää kusti kulkee nopeempaa. Mitä helvettiä? Helikotti, tää on mitään kahdella renkällä. Jes tossa. Kato, tää on kumpi. Tässä ei bensa ollenkaan.
Näes toimii ne autot tuolla ylöspäin, heittelee bensaa johon. Autotankkaa. Ribuuttaa, riiputtaa, riiputtaa! Sinä et aina... Ei! Kuka siihen tuli? Ihan oikeesti. Kusti. Jos vielä joku tuolla riiputtamisen lopetuksesta, Sambo. Niin... Tää leisissä ei oo otettu yhtä luuttia. Arttu, tähän se lampo. Helvetti, se on bensaa. Arttu! Mä lähden sitten. Tuossa on musta lampo. Eikö se ois minun? Vittu, tää on lukossa! Mua ammutaan. Näköjä. Missä se äijä menee? Se on! Riiputtakaa! Ei oo korttia vielä otettu. Heille tuli toinen. Ota kusti kortti! Laita pienemmälle pois. Pois, musiikki pois. Musiikki pois. Äljäs! No. Laita musiikki. Mä oon valmis sen riiputtaa. Musiikki pois. Hei. Laita kyyti. Tulee sun kanssa vain kokoustukia. Kenen tätä musiikki kuuluu? Hei laita. No mä ammutetaan sit tyttössä. Mä laitan sen. Voi helvetti. Fortnite Mie. On se. Hei Elias, se on ihan justiin riiputut. Valmis sen riiputut. Ota mun kortti vielä sitä. Missä ne ajat on? No, mä voin ottaa sitä. No hyppäsi vähän se. Otaks se bensakanisteri se 32 litran tilalle. Helvetti, kun sä tossa... Tuu näin. Mä riputtaa! Kapu! Mä tiesin, et sä ampuu just silloin kun... Ei suu... MITÄ?! MITÄ VITTUA?! Riiputa! Ei riiputtaa! Riiputa! Pystykö mä tehdä riiputa, näin? Riiputa! Mä tehdä näin? En. Ei pysty. Voi perässä. Voiks sä hakee vielä mun reboot-kärkin juoste? Se juo enää siinä! Mihin se meni? Eiks et sä ois reboot tannu? Sä olit niin tyhmä, että sä vaan afkasit sinne ja et mitään tehnyt. No ei mä muutakaan voinut, siitä meni tyypit tuli vieressä. Musiikki pois. No joo, mä mutetan sut. Tässä oli lampa rengaslukailla. Oliko? Tässä oli lampa rengaslukailla. Oho. Ei ole. Ponolapee, panolapee, helvetin pilulapee. Ponolapee, saatanan, polonopee, saatanan. Arttuella, panolapee. Arttuella, elää mitä mitään ponolapee, näitä ei jotain muuta. Näitä vaikka sinun, näitä NCS, se on parasta. Mihin mennä?
Mihin mennä? Hei, äijät. Äijät. Joo. Ota lampon nyt. Jos kerkes. Lep, ihan oikeesti. Mikä sulla on? No kyyti. Niin, mutta ota nyt. Älä, kun mä en pääse ees kyyti. Mä voi tulla, kun sit et voi. Siitä pää. Oh, fumel. Vast. Tässä on musta lampa. Mä en pääse millään liikkuu. Mulle mitään. Hei, voiko joku tuo bensa? Mitää? Eipä ollut. Joka? Aalto, se on no fuel. Käykää hakee mun kaardi. Älä niitä kaikkia reikäitä. Käykää hakee mun kaardi. Se rekka olla omaansa. Aha. Ja sitten pystyis laittaa jotta öljyä sekä niin työntää mustaa se mua saatana. Jos hyvä, Kusti, käykö sä hakee se tätä riiputkaa? Raksalla pystyis virittämään sitä. Kusti, käy... Minkä? Mun kaardi! Ja sinne siellä paikassa vielä riiputettiin. Ei sillä väliä riiputattiinko sieltä, kunhan se kortti saa. Niin, mutta kun sillä skuodi oli. Ihan sama, olisit silti jäänyt. Kato sun kylillä. Hakeekaan se kaardi. Perkele, perkele kun sulla on. Se kaardi nyt. Hakeekaan se. Aja kaasua. Et se me auttaa. Mitä? Ettekö te hakenut sitä? Siellä oli sniperit, eikä se kaikkia vastas. Tossa kun sulle lampi. Mikä kuolemaan toi mä liivaan tästä? Onks sulla bensaa? Ei kun on tässä täysi tankki, poika. Pitää helikattia, älä heitä mua. Nonni. Mä otan täältä vähän benchiä. Ei mitäänkään. Ajakaa tuommoista juttua päin tai mä liivaan tästä partista. Kun mä en jaksa oottaa tässä. Ajakaa bensaa juttua päin. Hitto, kun tässä ei voi kuulla Faldomake. Mene semmoseen bensa juttuun. Täällä meni luoti. Sä aja semmoista bensaa tuo päin. Mitä mä en ottanut damakeen? Tuu Arttu mun kotiin.
Siihen pahki. Ai kuskina vai muuten pahki? Just ton takia, kun et huolestunut, niin sä et tommosta. Väärä on. Paljon sä et mukaan luota. Tässä on koineja. Tämä hyytyy aina. Mitä lege XP-koine? Se pitää ottaa autolla. Voi hemmet, ettekö te osaa? Aha. Mä olin tyhmä, että mä en oo ottanut sitä heavy snapperia, mikä siellä oli se yksi. Ja tällä yhdellä ei saa asetta. Laamakin olisi tuossa, mutta emme sitä tarvita. Sieltä sulle snipereita. Missä se laama? Onko kumpi harmaa vai tämä on? Hai laama, hai laama. Hai hai. Käy hakemassa se. Juu juu. Ihan siltä. Ei susu. Mitä sieltä tulee? Snaippereita. Kammastailija hyihelmi. Katos se. Powerplayillä on kammastailija. 2 IQ. Oh, on. Onko? Powerplayillä. Sulla näkyy vaan, että sulla on pertsäkäristä. No niin, käymme täällä. Hälä pam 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 pam. Aja pienensä, no niin, aja pienensä juttua päin. Aja sitä päin, aja sitä pienensä juttua päin. Aja, aja. Eikö hajota se? Mitä te teette? Pikkaa se pensakanisteri. En mä tehny mitään. Kikkasi. Miks sä kikkasit se? Ei tää mulle liini. Mä ehkä otan muteet pois täältä Artulta. Noin. Riiputtaa. Riiputtaa. Eli se riiputtaa. Riiputtaa. Vittu kun kätki! Heitä mulla ase. Ja Venaa mä haluun tulla sen kukkaan. Ei oo en halukka. Häh? Vittu ku kusti on volkku äijä. Eikö mä päässy? No niin. Eihän se oo riputkari. Ei se oo vittu mun hunaria takaa. Nyt menkää kuolemaan tai mä liivaan tosta ihan oikeesti. Anna hakee mun liittauta takas. Menkää kuolemaan. Horo saatana kusti! Ei äijä. Arttu laittaa kustin soloa. Voitko tuo... Mä en jaksa. Pitäis tehdä vittu YouTube... Pitäis tehdä YouTubeen video, että kusti on horo. Liivatkaa tästä. Mä vois. Koska mä en jaksa... Mennään turulla kusti. Hyvä aika liivasta. Miks tää peli muuten kestää näin vitun kauan elis? Mä semmosen... Räjäytä... Ei räjäyttäkää ittenä sillä tankilla. No Arttu niinku räjähti jo. Kaikki menee siihen tankin luo ja sitten räjähtäkää. No siellä on nää Arttu pelissä. Ei ku on ja se kusti. Mä katson mitä kusti tekee. Tehkää se. Enpä kato. Tehkää se. Kusti onhan mulkku ei.
lihennys. Vittu tulee vaan viereen, vittu aha. Vittu vaan ajaa siihen. Lyönnäkö sitä? Saatte ruoa. No patle läpi. Hei, platform kääskuppi, vois mennä. En mene, kun ei mulla ole, en pelaa näppiksellä hiirellä. Vitu kusti oikeesti niin ihan kapu. Mä eikö nää vittu mitästäkin. No. Osaisi tietenkin, ois kannattanut liivata vähän aikaisemmin teidänkin. Ostaakaa kaljaa vaan. Mä pitäisikö ostaa tuo taksiemot? Hei varma. Miks? Eeli osti sen jo. Mä kyllä... remoovaan sut frendeistä on kuullut. Arttu. Mistä vitusta sä tiedät mun nimeni? Ei ainakaan noin varmaan sanonut miljoonat kertaa. Miksi sä pitää remoovaisit? No... siksi kun se on vittu. Hui saatana! Ai vittu, lensi selälleen tuoli. Tämän takia. Pyörittävä. Tuolikin rotis. Ai saatana. Tuku kaikki paskoa nämä. Paska. Eli paljon sun autot maksaa? Tämäkö? Tällä hetkellä. Ota, me mennään tänne. Mennään tänne näin. Niin, eiku oikeassa elämässä. Mennään tänne. Mänti. Ei mennäkään. Mennään tänne. Mulla maksaa ehkä 2 euroa, kun mulla on pelkät bokserit täällä. En halua tietää enemmän. On mulla toki kuulokkeet päässä, ne maksaa varmaan 40. Läppäimistäkään. Kapu pääsi. Sitten ohjain. 60. Onko ihan sulla koneetta käytössä? Eikö lukia käynyt hyvä? Paljon sulla? Teepa tää bokserit. 10. 2 euroa. Kuppeinova. Sitä söi tätä fuolia. Eli siinä mä kustikään mä tässä. Tässäkään on bensaa. No ei oo tässäkään. Ilman kusti tänne käymään, Els. Miks? Näistä ziplineista on helppoa. Ei tässäkään ole bensaa. Miten tää voi olla jo mahdollista? Ei oo tässäkään. Mitä vittu, kaikki on tyhjiä? No niinpä. Ei tää voi olla enää mahdollista. Ja tää yks on niin suolainen, että sen pitää olla koko ajan mun persissä kiinni. Tai sitten Epic Games poisti näistä bensistä. Ai mistä? Autosta. Mulla on persikannuja. Jos tää osuu. Kukaan ei varmaan huomaa, jos mä tästä vähän luikautan karkuun. Eli sä ollutko persikanisteri? No tästä ammuttiin jo kumipaskaks. Hei, ihan oikeesti. Nyt, jos te ette hae tuota mun rebootia, niin mä lopetan. Tai niinkö mä liivan teidän partista. Ai sä kuolit? Joo, hae sitä rebootia tai... tai hakekaa se rebootia tai mä liivan tästä partista. Harttu, hae se. Sä oot nopeammin sille. No mä voisin mä kyllä tämän... Mulla oli jo iso pingi, ei pysty. Kyllä sä pystyt. Miten tohon ei voinu nyt osua? Pystyt, nyt pystyt, siellä ei porukka, siellä ei porukka. Nyt siellä ei oo ketään. Ja no jos sä, ja nyt meet riiputtaa. Meet heti riiputtaa. Kyllä tässä, me käydään mieluummin vaikka... kräkky. Ajaa sinne.
Kun ei näissä bensaa. Eilis tuu tänne, meikä rakkaa sulle vähän bensaa, yhden bensakanisten. Mulla on mikä tuo sulle? Sillä on. Käy riiputtaan tuolla. Siinä käyt riiputtaa, ei täällä porukkaa niin, että pystyis. Ai ei. Voi vittu! Mitä? Tuta. Kävi pikku ongelma. No mikä? Pikku ongelma, pikku. Ajoin talon sisään auto. Tänne kellariin. Siitä niin. Voi pärsä. Joo, pääsi. Tuossa on punainen lampa. Aja se päällä, aja päällä, aja päällä. Eikö päälle? Jos se räjähti se sun autos. Vansutti auto nytä. Oh. Ammu niitä, ammu niitä. Ammu vaan tuollai. Tuollai taaksepäin ammu aina välillä. Siinä tyyppi, ees se tyyppi. Oikealla tyyppi. Ei oo autossa enää, ei oo autossa enää. Seistä ku vittu pingi 160! Vittu mä arvoin saatana vittu mä tämmönen haulikon sun persi. Siinä oli kaksi tyyppiä, siinä oli autossa tyyppiä, sitten siitä autosta hyppäs pois tyyppiä. Mennäkö patlolapio? En tiiä. Pois. Taksikuski. Käy riiputta. Elis liiva. Käy riiputtaa siinä niin. Ammuttiinko sut? Eikö mä liipasin? Oo. Mä ajattelin, että sä riiputtais. Onks teillä sytkäreitä omassa kädessä? Ei. Ei ole. Mulla on. No hullu. Ai saatana! Poltin taas sorme! Ai vittu, peukalo on aika lämmin. Tykkääkö tää mun kurkukipu tästä mun huutamisesta? Tosta. Nyt sitä rediä, pojat. En ois vielä nubbus. Vainakaan sitä rediä tai ette pääse pelloo. Käy nussi sun äitis. Ja tunge sen niin syvälle, että saat se äitiskin innostumaan ja ponnistelemaan. Miks tää ei voi mennä lobbyyn? Miks mulla ei voi olla parempi pingi? Miks sun piti nussi äitiskin? Sano sit sun äiti. Ei vittu! Älä mene Minecraftiin. Laittakaa se ready. Miks tää jumitu loading screeni? Elias. Mitä? Tää jumitu loading screeni. Mä käyn sitä varmaan. Se tuli selväksi. Vois käydä sitten peli uuteen. Jaksaksä ja venä? Mä en jaksa venää. Moro.
mennä sitä ilmasta. No. Oh.
Mä lopettelen nyt tästä riimiä, mä lähden. Joo, kiitti kaikille, ketkä oli kattomassa tätä striimiä. Heittäkää nyt vielä tykkäys, kun kerkeette ja tällä lailla. Nähdään joskus seuraavien striimien parissa.